Vinyyliverhous on rakennusten ulkoverhousmateriaali, joka vastaa ulkonäöltään peittomaalattua suomalaista lautaverhousta. Sen elävä pinta antaa rakennuksille luonnollisen ulkonäön, joka pysyy vuosikymmenet samannäköisenä. Kaunis ulkonäkö onkin julkisivun tärkeimpiä ominaisuuksia. Vinyyliverhouksen merkittävä etu on kestävyys. Sitä on valmistettu Kanadassa yli 35 vuoden ajan. Vinyyliverhouksesta tehdyt tutkimukset sekä yli 35 vuoden käyttökokemukset vastaavissa ja jopa vaativammissa olosuhteissa kuin Suomessa osoittavat, että sen kestävyys sääoloja, kuten auringonvaloa, sadevettä ja pakkasta vastaan, on merkittävästi parempi kuin maalatulla ulkoverhouksella yleisesti on. Tuotteen kestävyyttä kuvaa hyvin se, että sille annetaan Suomessa peräti 40 vuoden takuu. Vinyyliverhous on valmistettu läpivärjätystä PVC-muovista. Kun materiaali lämpö laajenee, se laajenee kokonaan. Eli siinä ei ole irtoavaa pinnoitetta kuten monissa muissa materiaaleissa, joissa on yhdistetty useampia materiaaleja toisiinsa. Vinyyliverhouksen pinta on likaa hylkivä, joten sen likaantuminen on vähäistä. Normaalioloissa vinyyliverhous puhdistetaan vedellä huuhtelemalla. Jos ympäristössä on runsaasti saasteita, esimerkiksi nokea, voidaan puhdistuksessa käyttää astianpesuaineliuosta ja painepesuria. Käytännössä julkisivun helppohoitoisuus näkyy pitkällä aikavälillä rakennuksen siistinä ulkonäkönä. Sade puhdistaa verhoilua jo itsessään. Jos verhous täytyy jossain vaiheessa pestä, niin työ on todella pieni verrattuna esimerkiksi talon uudelleenmaalaukseen. Vinyyliverhousta käytetään paljon myös Floridan olosuhteissa, jossa auringonvaloa on huomattavasti enemmän kuin Suomessa. Ultraviolettisuojauksen ansiosta se kestää hyvin auringonvaloa eikä haalistu voimakkaasti kuten maalatut pinnat. Rakennuksen julkisivun siisteys on merkittävä seikka, joka vaikuttaa kiinteistön yleisilmeeseen ja arvostukseen. Vinyyliverhous asennetaan tuuletusrimoihin. Yhden levyn koko on noin 1 neliö ja sen kiinnittäminen on vaivatonta. Tämän ansiosta se on nopea asentaa. Ulkoverhouksen uusimisen yhteydessä kannattaa usein parantaa myös kodin lämmöneristävyyttä. Asentamalla isoverin 50 millin tuulensuojalevy saadaan asunnon lämmöneristävyys jopa kaksinkertaiseksi. Tuulensuojalevyn päälle asennetaan puiset tuuletusrimat ja vinyyliverhous kiinnitetään tuuletusrimoihin. Vinyylipaneeli ruuvataan toisesta reunasta kiinni tuuletusrimaan ja seuraava levy nostetaan edellisen levyn ponttiin. Näin kaikki kiinnityskohdat jäävät pontin sisään piiloon ja vinyylipaneeli kiinnittyy tukevasti seinärakenteeseen. Vinyyliverhottu seinä on mahdollista myöhemmin avata minkä tahansa paneelin ponttisaumasta ja näin esimerkiksi jälkeenpäin asennettavat sähköjohdot saadaan asennettua piiloon. Paneelit toimitetaan värivalmiina, joten asennuksen jälkeen seinäpinta on valmis. Vinyyliverhous painaa vain noin 1,7 kiloa per neliö. Sen lisäksi, että keveys nopeuttaa asennusta, on siitä merkittävää etua, koska sen paino ei rasita muita rakenteita. Vinyyliverhous.fi-tuotteet on Suomessa testattu CE-standardin mukaisesti ja niillä on CE-sertifiointi. Vinyyliverhous soveltuu hyvin omakotitalorakentamiseen. Sillä saadaan kaunis ulkoverhous, joka kestää ja on lisäksi helppohoitoinen ja nopea asentaa. Asennuksen voi tehdä itse tai maahantuojan valtuuttaman asentajan toimesta. Vinyyliverhous ei vaadi myöhemminkään korjausmaalausta, säästyy aikaa ja rahaa myös tulevaisuudessa. Myös rivitaloissa vinyyliverhous on kaunis ja kestävä vaihtoehto. Koska se ei vaadi mitään korjausmaalausta tai käsittelyä, säilyy rakennuksen ulkonäkö siistinä vuosikymmenestä toiseen. Tulevaisuudessa säästytään myös kalliilta ja aikaa vieviltä maalaustöiltä. Koska vinyyliverhous on nopea ja siisti asentaa, se ei häiritse asukkaita tarpeettomasti.
Rakenteellisesti ulkoverhouksen tehtävä on suojata rakennusta ulkoa tulevilta säärasituksilta, kuten sateelta ja auringonvalolta. Tiivis ulkoverhous vastaa parhaiten näitä vaatimuksia. Tämän takia vinyyliverhous on rakenteellisesti toimiva materiaali. Tiiviinä materiaalina se pitää ulkoa tulevan kosteuden rakennuksen ulkopuolella, eikä se ime itseensä kosteutta. Rakennuksesta tuleva kosteus kuivuu tuulensuojalevyn ja verhouksen välissä olevan tuuletusraon avulla. Tällä tavalla tehtyä seinärakennetta, jossa tiivis ulkoverhous on erotettu seinärakenteesta tuuletusraolla, tehdään nykyisin Suomessa noin 400 000 neliötä vuodessa. Elinkaarensa aikana vinyyliverhous on ympäristöystävällinen valinta, koska sen valmistus, käyttö ja hävittäminen vaativat vain vähän energiaa. Sen elinkaari on pitkä ja sen aikana se ei vaadi mitään maalaus- tai muuta sellaista käsittelyä, joten käyttöaikanaan se ei rasita ympäristöä. Myös sen valmistus vaatii vain vähän energiaa ja pääosa sen raaka-aineesta koostuu materiaaleista, joita pidetään lähes ehtymättöminä. Siksi se on merkittävä raaka-aine myös esimerkiksi ruokapakkauksissa ja lääketieteellisissä sovelluksissa.